pitkään, 30 vuotta. Yli. Joo, yli. Ja miten täällä on mahdollista, kun sä 25? Niin. Jaa. Huomenna mä täytän tasaisia ja olen silloin tuossa tuolla Porissa, kun siellä on se Suomi-areena. Mä olin eilenkin siellä ja sitten mä lähden Karjurokkiin, niin ajattelin, että tänään mä tarjoan porukoille kahvit ja pullat ja meidän puolue porukat tuli laittamaan teltan pystyyn ja kahvipannut päälle ja ei muuta kuin mukavaa kesää kaikille. Nyt sitten tulee 100. 100 rupisee, pilipil. Ei se ollutkaan se. Joskus myrsky ryhtyä, kyllä tuuli myllertää sen näin. Myrskyn jälkeen tyytysä. Pieni pilvi vielä jää, päivän paiste lämmittää sen näin. Sataa aivan hiljaa. Kuuleepi se, värit sateen kaaren näin. Sataa sataa tuoksumaan. Tietää myrsky kahvivaa, sade ilma puhdistaa sen näin. Paistaa päivä lämpöinen sellään. Valuta hiivan viljaan. Pois menee, yksin sateeseen mä jään. Kun läpi se, värit sateen kaaren näin. Sataa sarja. No niin, Timo Rautalan solo. Niin sieltä sitä saa ja sitten vaan seisten pitää juoda. Meillä ei ole tuoleja ja pöytiä sinne nyt valitettavasti, mutta yritetään kestää. Kiitos.